Hei! Tuo oli se tyyppi, käy Pukirin G2. Sama testaa. Tää vittu. Mutsi, eikö se oo hyvä toi G2? Ihan jees oikeesti. Sama keuli. Sama keuli. Onko se edes 2000 wattia? Joo. Lähdetään tästä. Mulla on hydrauliset jarrut. Mulla ei. Tää ei oo hydraulinen, älä tätä painaa, tää ei toimi yhtään. Mutta on sit. Ai kyllä. Joo. On muuten hyvät jarrut. Ai kumpi on hienompi täällä vai täällä? Moi. Pukirin G2 on ihan ok. Se on se... Se on niinku muovi. Vittu, jos toi menisi kilometrinkin nopeampaa, niin se olisi niinku vittu Superman siinä. Tuolla on ollut joku 14 sähköskuuttia, kaikki on ollut. Yksi oli joku Seatti, sit siellä oli pari Xiaomia, toi on se nykyinen Pukirin G2. Sit se sanoi, että se haluaa hommata tämmösen seuraavaksi. Joo. Niin se oli siis silloin kun pikkusisko oli kakkosella. Semmosen kaveri oli varmaan metri. Ja silloin sellainen Xiaomi. Niin se ei nähnyt sen yli, se piti katsoa sieltä sivuilta sen ton handlebaarin sivuilta, että se näki eteenpäin. Kun se Mitä vittua? Single motor full speed. Single full speed. Mitäs ehkä vähän niinku lopettaa toi kurveihin ajaminen ihan vitun täysin. Joo, siis mäkin meinasin, mä tulin Helsinki-Vantaalta. Mä ajoin dualilla ja vittu 6-5. Vittu mun eteen tulee saatana mopo, mä melkein ajan vittu puskaa. Mitä? Mä melkein vedin vittu tiklaan naamalle. enemmän. Se sitten 150. Oi vittu, mä fräkäsin. Tuliko video? Joo. Tuliko video? Hajukin tuli videolla. 4K sound effects. Ja smell effects. Pääseekö tänne? Ei sähköpotkulautoja. No vittu neekeri on Alueella turpa. tallettava kameravalvo. Tänään on hyvä sää. On yllättävän hyvä, kun viikkopäivä kun sataa. Hajoin viime viikkoon satanut koko vitu. Joo, vai vittu. Mä luulin koko kesä on pelkkää sadetta. Portittu auto. Siinä on nappirajoite. Mikä nappi? Saa luo penkiä. Nyt mulla rajoitintaan nyt kokee 20. Nyt poliisi tietää. Jee! Mutta taas kuvata Kani on mälli sitä. yhden vittu keula. Keula ilman jarruja. Raha. Totta. Kasvaa. Toi tuli video. Ei ehkä kannata painaa kaasua. Ja nyt joku kiljuu tuolla. Hyvin on kuvannut. Mitä me tehdään jossain sähköauton latauksessa? Tarviiks laturia? Joo. Halo, Joy on Wheels!
Joo. Ei, Charger! Tule. Mitä pyt? 25, muista 25. 25. Ei oo. 25, 28. Apua poliisi.